tosta ei kuulukaan mennä. Mutta mene nyt siihen, saatana ylös. No niin. Taas enemmän vauhtia, jos tarvitsee sitä. Hitto. Ikinä mukaan kerkeä painaa ajoissa sillä tavalla, niin tonnistuisin ajoittaa sen niin kuin mä saan maksimaalis-paskaa. No niin, nyt mun alkaa pikkusen hermostuttaa tää kohta. Noi! Ja siinä kauan meni. Ja tästä täytyy mennä nyrkille läpi. Noin. Sitten avataan pari ovea. Se kerkee hörppiä tietä. Jam jam. Joo. Mm. Ah niin, ei tätä voi painaa. Se oli vaan sen näköinen, että niinku sitä kuuluisi painaa, kun se oli sellainen. Semmoinen. Kohta päästään kuitenkin sen meidän assassinin tai salamurhaajan perään. Muistaakseni. Se tulee ihan justi. Tonne. Tästä päästään ylös. Jaas. Tuosta rausta kai. Jep. Aa, nyt tulee tää hieno kohta. Tää oli oikeesti semmonen, mistä mä tässä pelissä tykkäsin. Yksi parhaimpia kohtia mun mielestä koko pelissä. Snipereita. Ja ne osaa ampua noita tynnyreitä, jotka räjähtää. Ai, ai. Tosi hienoa, jos mä niinku kuolen PC:llä tähän näin, kun Xboxilla ne ei osunut muhun kertaakaan aseilla. Tynnyri kyllä pisti vähän niinku... Oi, vittu, tonne ei paranna pudota. Taisin aloittaa tuolta. Tos on noin suoraan ton ristikon kohtalon mun aloituspaikka. Tos. Jee. Okei. Okay. Kipi kopi. Älä nyt frapsi rupee kuseen perkkeelle. Vittu. Toivottavasti tommosia kohtauksia ei tuu sitten hirveesti loppuvaiheessa peliä. Ai! Feitin suolet lensi pihalle suoraan naamalle. Onneksi tää peli käyttää sitä mun mielestä kaikkein järkevintä niin kun kestomenetelmää, mitä ikinä on. Oh, ai! Ouch! Mitä ikinä peleissä on. Niin kun, mun mielestä tommoset niin 100% tai 100 pisteen kesto niinku mittarit on siis mennyt. Niinku musta oikein järkeä tyyli näitä tässä niinku kaiken tyyppisiä peleissä, aina räiskintä peleistä tälläsiin on olla toi, että niinku ei oo minkälaista kestopistepalkkia. Ja siinähän se meidän onkin. Ups, se on hyvä vaan, kun se osaa tapella. Niin, ettei... Vittu! Vittujen kevät. Miten tää hoitettiin? Niin kuitenkin, että... Ai... Niin, että ainoa oikea tyyli niin kuin on olla tää... Niin kuin näkymätön NS-kestomittari olemassa, joka sitten pikkuhiljaa itsestään täyttyy, kun tulee vahinko. Vittu! Saatanan kusipää. Noni. Vittu. No niin, nyt mä pääsen ottaa sen aseen pois. Vittu, tää peli on aivan käsittämättömän loistava tää taistelujuttu, tai niinku tän näkökulman kanssa. Mun mielestä peli menikin tässä näin on piru hienoa tollai niinku kun näkee oman itsensä. Vittu. Totta kai se on nopeampi kuin minä. Ja sit perässä täytyy kysyä, että jos jää liian paljon taakse, niin toi... Sit se pääsee karkkuun. Tehtävän sillä ohitte. Katsotaan, kun se
se juokse noin saatanan lujaa ja itse mennään tällaista helvetin körökköröä. Nouse ylös. No mitä vittu jäät roikkuun semmosen sakkeliin? No hoi, ammu vaan kusipäin. No. Ihan noin suikut sattuu. Seurataan vaan kovin ankerasti. Se menee tota kautta, mä menen mieluummin tätä kautta. Tapellaan sit saatana. No vittu. Haista kyrpä saatana. Kusina. Ei, tos on tommoinen. Niin. Kuulitteko te sen äänen? Se karjas niinku mui. Ketäköhän muuta muija tässä pelissä on niinku semmosia, jotka vois pystyä tohon? Ei vittu! No niin. Tässä vaiheessa mulle varmistui viimein, että ketä tää on tää tyyppi. Se on mun tän jälkeen viimeinen toi kappale pelissä. Se on melkein läpi jo. Mulla oli alusta asti semmonen fiilis, että tolla muijalla ei oo niinku puhtaat jahot pussissa. Icarus is just the start. And I wanna live Faith, not just survive. Why Pope? His campaign was getting unexpected support, but he got stupid. Started making threats to the wrong people. High up people. He found out about Icarus. So they had you kill him. Him or me. Sorry about Kate. Didn't know she was your sis. Siis mä en muista, että selvisikö ton muijan kohtalo, että lähtikö se vaan sit karkuun vai muu tapahtuiko sille mitään? Don't ask Mer, okay? Heard all I need to hear, kiddo. Listen, Krieg says Kate's just been tried. Already? Wonders of the Swift Justice Program, huh? They found her guilty, Faith. Of course they did. Convoy's taking her off to jail in less than an hour.